UFOs first made contact with Osmo Liene in 1954, when he was out walking near his home in southwest Finland. Se UFO, johon joudumme tutustumaan lähikontaktissa, oli pyöreähkö, ehkä 5-7 metrin läpimittainen pallomainen alumiinin värinen laite, joka räimäsi ylitsemme keskellä peltoa, ja veljeni kanssa jouduimme syöksymään ojaan, koska yhteen törmäyksen vaara näytti aivan varmalta. Olennot ilmestyivät meille kotiin keskellä yötä. Vierailuaika sinällään oli aika omituinen, kello oli juuri 12 lyönyt ja väki tietysti jo vuoteissaan. Ja minä olin ainoa, joka olin hereillä. Oven auettua luulin, että jokin itämainen porukka, lähinnä niin kuin nuoria poikia, olisi tullut väärään osoitteeseen. Heti sisään tultuaan he totesivat, että vai olet jo hereillä, sinua me tulimmekin haastattelemaan. Heillä oli laitteita myöskin mukana, lähinnä nykyisen pienen matkatelkkarin näköinen väline, jolla he sitten kyselyjen edistyessä näyttivät erinäisiä kuvia. Ja aina jonkun asian tullessa esille siitä näytettiin kuvia tällä pienellä laitteella. Ja loppujen lopuksi kelattiin minun elämääni eteenpäin myöskin. Ja näin lyhyesti sanottuna ne tapahtumat, jotka minulle silloin kerrottiin, ovat tähän mennessä pitäneet hyvin paikkansa. Joskin tämän saadun tiedon viimeinen kuva on minun kannaltani vähän huonompi, koska siinä oli näytetty tapaturma, jonka uhriksi tulen jossain vaiheessa elämään joutumaan. Minulle kerrottiin, että se tähdistö, mistä he ovat kotoisin, näkyy maahan rykelmänä, sikelmänä.